yönä. Moi, mä kerron nyt, miten osakemarkkinat toimii mun itse muiden teorioiden ja käytännön kokemuksen pohjalta kehittämän konseptin avulla. Eli mä kerron teille mun kehittämästä tuottoriskimatriisista. Se perustuu mun elämän kokemukseen ja siihen työhön, mitä mä oon tehnyt analyytikkona ja toki lukuisiin teoriatunteihin myös Helsingin kauppakorkeassa professori Puttosen luennoilla. Terveisiä vaan sinne. Mutta tämä oikeastaan tiivistää hyvin käytännöllisesti, että miten osakemarkkinat toimii. Tämä ei ole siis, mä haluan painottaa, että tämä ei ole millään tavalla akateeminen tämä mun kehittämä teoria, mutta tämä yksinkertaistaa asia. Eli tämä on tuottoriskimatriisi. Meillä on vaaka-akselilla osakkeen tuotto. Ja mitataan tuotto asteikolla 0-10. Ja nyt kun tämä ei ole mitenkään akateeminen, niin me ei puhuta mistään prosenteista, vaan niin kuin ihan 0-10. Jos sulla on tosi hyvä tuotto-odotus osakkeen, niin se on niin kuin 10. Ja sitten jos siinä on tosi surkea tuotto-odotus, se on 0. Sitten meillä on pystyakselilla riski. Ja me mitataan riski 1-10. Sen takia, että riskitöntä osaketta ei ole olemassakaan. Eli se alkaa 1 ja 10 on taas niin kuin todella riskinen osake. Jälleen kerran, niin ei mikään prosentti, täysin subjektiivinen arvio riskitasosta. Sitten meillä on tuottoriskiakseli, joka kulkee tämän läpi 45 asteen kulmassa. Ja te tiedätte, että aina sanotaan, että osakkeen tuotto ja riski kulkee käsi kädessä. Ja kun puhutaan tehokkaista markkinoista, niin homman pitäisi olla näin. Eli käytännössä tehokkaiden markkinoiden teorian mukaan jokaisen osakkeen pitäisi sijoittua tänne tuottoriski matriisissa tämän akselin, tähän tuottoriskiakseliin, tasan siihen. Mutta osakemarkkinathan ei ole tehokkaita, koska muuten me analyytikot ei tätä duunia tehtäisi, joten osakkeita itse asiassa on jatkuvasti eri puolilla tätä matriisia. Ne ei aina sijoitu tähän akselille. Jos ajatellaan sua sijoittajana, niin sä tietysti haluat etsiä osakkeita, jotka on tuottoriski akselin alapuolella, koska silloin niissä on houkuttelevampi tuotto-odotus suhteessa riskiin. Ja sit sä haluat myydä ja vähentää sun salkusta osakkeita, jotka on sen yläpuolella, koska niissä riski ei ole riittävän hyvä tuottoon nähden. Sitten lähdetään kategorisoimaan osakkeita tänne matriisiin. Jos meillä on stoki, joka on tuotto-odotukseltaan 0-2 ja tuottoriskiakselin alapuolella, tätä mä kutsun tylsäksi alueeksi. Eli täällä on sellaisia hyvin maltillisesti riskisiä osakkeita, maltillisesti vivutettuja kiinteistöyhtiöitä, ehkä Norvestia ennen kuin se ostettiin, olisi voinut kuulua tänne. Ei iso tuotto-odotus, tosi pieni riski, mutta silti ne on tämän alapuolella, ne on sinänsä ihan hyviä osakkeita salkkuun sen takia, että tuottoriskiodotus on positiivinen. Näitä ei pörssissä käytännössä tällä hetkellä, kun arvostukset on niin korkealla, niin juurikaan voisi sanoa oleva. Sitten jos osake on tuottoriski akselin yläpuolella, ja tuotto-odotus 0-2, tämä on sun no-go-alue. Tänne sä et sijoita lähtökohtaisesti. Täällä on semmoiset yhtiöt, joissa riskit on korkeita, mutta ne ei pitkässä juoksussa pysty luomaan omistaja-arvoa, tekemään hyvää tuottoa. Täällä on, jos sä sijoitat jalkapallojoukkueeseen, se on todennäköisesti täällä. Jos sä sijoitat yhtiön, jossa on vahva valtio-omistajuus, se usein sijoittuu valitettavasti tänne. Täällä on semmoiset yhtiöt, jotka on arvoketjussa ehkä semmoisessa positiossa, että ne ei pysty pitkällä aikavälillä luomaan omistaja-arvoa. Näitä osakkeita sä vältät, niissä on korkea riski, mitä tuotto-odotus ei kompensoi. Sitten tuotto-odotus 2-8. Siinä kategoriassa ja ollaan tuottoriski akselin yläpuolella. Tämä on sun harmaa alue. Ja itse asiassa tällä hetkellä suurin osa Helsingin pörssin osakkeistakin sijoittuu harmaalle alueelle. Sen takia, että nyt on laillettu niin pitkään nousumarkkina, että arvostustasot alkaa osakkeissa yleisesti olemaan niin korkeita, että niiden tuotto-odotus ei ole riittävän hyvä riskeihin nähden.
Tänne sijoittuu monet sinänsä ihan laadukkaat, hyvät firmat, mitä Helsingin pörssissä on, mutta niiden arvostukset on vaan tosi korkeita. Mä sanoisin, että niin kuin Elisaa, Orionia. Sinänsä hyviä yhtiöitä, tekee omistaja-arvoa, tekee hyvää tuottoa, mutta se ei kompensoi sitä osakkeen riskitasoa, koska se arvostus on niin korkea. Mutta todennäköisesti sun salkussa on tällä hetkellä paljon täällä olevia osakkeita ja niiden keventämistä kannattaa harkita. Sitten, jos se on tuotto-odotus 2-8, akselin alapuolella, tämä on sun salkun tukijalat. Näistä sä rakennat sun salkkuus. Täällä on laadukkaita yhtiöitä, jotka on maltillisesti arvostettuja, jotka luo omistaja-arvoa pitkällä aikavälillä. Näitä ei ole sinänsä tässä markkinassa enää helppo löytää. Täällä on, mä sanoisin, Sampo, Reveniota esimerkiksi tällä hetkellä. Näistä sä rakennat sun salkun perustan pitkässä juoksussa. Sä myyt näitä, ostat näitä. Sitten, jos mennään tuotossa 8-10 ja ollaan tuottoriskiakselin yläpuolella, täällä on sun lottoalue. Täällä on startup-vaiheessa olevat yhtiöt, täällä on lääkekehitysyhtiöt, täällä on semmoiset hyvin riskiset osakkeet ja yhtiöt, jotka on sinänsä, ne tuo sulle hyvää viihdettä salkkuun, ne tuo vähän lisää jännitystä elämäänsä. Voit ottaa niitä aina silloin tällöin tuomaan vähän jännitystä sun sijoitustoimintaa, mutta sä et missään nimessä saa tämmöisistä osakkeista rakentaa sun koko sijoitussalkkuun. Mutta se ei ole mitenkään kielletty ottaa niitä vähän sinne tuomaan lisämaustetta. Mutta niissä yleensä sä voit saada joskus onnistuessa tosi hyvän tuoton, mutta se ei usein kompensoi sitä riskitasoa, mikä siihen osakkeeseen liittyy. Et älä rakenna noista koko salkkua. Sitten me laitetaan riskiakselille tuonne 2. Eli jos meillä on tuottoriski, riski on 2 yläpuolella, tuottoriskiakselin alapuolella ja tuotto-odotus 8-10. Täällä on meidän sweet spot. Täältä me etsitään osakkeita. Täältä me ollaan osakepoimijoita, me analyytikot, me Inderesillä. Me etsitään täällä olevia yhtiöitä. Niitä on tosi vaikea löytää sinänsä. Sen takia sun tukijalat on täällä. Sun salkun rakentaminen näistä yhtiöistä on tosi vaikeaa, koska niitä on niin vaikea löytää. Mutta täällä on niinku selkeästi aliarvostetut helmet löytyy täältä. Vaikka viime vuoden kovin kurssitähti Martela, niin se oli selkeästi täällä sweet spotissa, ja tietysti kun osake nousi, niin se siirtyi sitten tänne akselin toiselle puolelle. Mutta täältä sä etsit osakkeita ja aina välillä niitä löytyy, ja niitä on hyvä niin kuin poimia salkkuun. Sitten meillä jää tänne yksi alue eli osake, jossa tuotto-odotus on 8-10, ja riskitaso niinkin matala kuin 1-2, eli kuulostaa tosi houkuttelevalta. Valitettavasti tämmöisiä yleensä ei ole olemassakaan. Et jos joku tulee sulle sanomaan, että hei, mä löysin tämän osakkeen, tässä on ihan älyttömän, tai joku sijoitustuote, tässä on ihan järjettömän hyvä tuotto-odotus, tämä on ainakin 8-10, ja tässä ei ole muuten juuri yhtään mitään riskiä, niin silloin se todennäköisesti on ponzi-huijaus. Niin hyviä sijoitustuotteita ja sijoitusinstrumentteja ei ole olemassakaan. Jos sä törmäät tämmöiseen instrumenttiin, kyseenalaista sitä, kerro siitä meille, me mielellään tutkitaan sellainen osake, mutta lähtökohtaisesti suhtaudu siihen skeptisesti. Eli hyvin yksinkertaistettuna, näin toimii osakemarkkina. Osakkeet jatkuvasti vaeltelee ja liikkuu täällä sen mukaan, miten niiden liiketoiminnat ja strategiat etenee ja miten niiden osakekurssit liikkuu. Eli tämä on niinku jatkuvaa peliä katsoa, että missä milloinkin mitkäkin osakkeet on ja myydä sitten sieltä niitä, jotka on akselin yläpuolella ja ostaa niitä, jotka on alapuolella. Toivottavasti te olette tämän avulla nyt pikkasen paremmin ymmärrätte osakemarkkinoiden toimintaa.